Tervetuloa uuden videon pariin ja hienoa, että ainakin aloitit katsoa sitä. Toivottavasti jaksat katsoa myös sen loppuun asti ja tykkäät siitä. Mutta ennen kuin mennään itse videon aiheeseen, sanotaan sen verran, että jos et ole vielä tilannut tätä kanavaa, niin pistä tilaukseen nyt. Tai kun oot kattonut tämän videon ja myös kommentteja tonne alle saa laitella ja niihin on kiva vastailla ja niitä on aina kiva lukea. Mut nyt itse videon aiheeseen. Vaikka tuo taustalla näkyy vettä ja veneitä, aiheena on kuitenkin auto tai toisten mielestä sähkövatkain. Mutta mä tein tuossa aikanaan videon, missä mä kävin tämän mun Tesla Model S:n mielestäni hyviä puolia läpi. Listasin niitä 5 kappaletta. Ja nyt sua tietysti ihmetyttää, että miksi on mennyt niin pitkään ennen kuin mä julkaisen tämän videon, missä on mun mielestä ton auton huonoja puolia. No se tietysti johtuu siitä, että kun niitä huonoja puolia piti tekemällä ja keksimällä miettiä, kun ei niitä oo. Mä soittelin ihmisille ja kyselin, onko teillä tiedossa huonoja puolia, mutta ei kellään. Niin meni kuukausi 2 ennen kuin mä sain edes pienen lista aikaiseksi. No ei sentäs. Tästä ei ole kyse, vaan kyse on siitä, että mulla on ollut muuta tekemistä. Mutta mennään nyt niiden huonojen puolten pariin ja jatketaan kuvaamista tällä laitteella. No niin, pistetäänpäs listalla ykköseksi. Nämä ei ole mitenkään siinä järjestyksessä, missä järjestyksessä mua eniten tavallaan häiritsee, vaan nämä on järjestyksessä, missä ne nyt sattuu tässä tulee. Mutta kuten näette, nyt on kesä ja itse asiassa 28 astetta lämmintä, niin tämä eka huono puoli ei oikein nyt ole kovin validi, mutta se on nastarenkaiden ääni, mikä kuuluu sisälle. Mä oon täysin nastarengasmies, en missään nimessä kitkamies. Tästäkin voidaan käydä keskustelua tuolla kommenteissa. Mutta joo, tuossa kun muuten on hyvin vähän ääniä, varsinkin talvella, niin se nastarenkaiden ääni kuuluu häiritsevän paljon sisälle. Ja en usko, että se kuuluu sen enempää kuin mulla kuuluu edellisessäkään autossa, mutta tosiaan niiden muiden äänien puute, niin se pistää sen rengasäänen korostumaan. Ja kuten sanoin, että talvella etenkään ei kuulu muita ääniä, niin toinen ääneen liittyvä, ja olkoon tää edelleen kohtaa 1, niin tämmöisellä helteellä, kun ilmastointilaite lähtee täysillä päälle, niin se itse laitteen hurina on sen ekan muutaman minuutin. Ei se ole voimakas, mutta sen taajuus on semmonen, että se jotenkin käy tonne meikäläisten korvaväliin tai meikäläisen korvien väliin aika rajusti. Mutta nämä äänet oli tämän listan kohta 1. Noniin, seuraavaa kohtaa varten piti laittaa kamera vähän niin kuin alemmas ja kurkataan mikä se on. Se löytyy nimittäin täältä. Vielä kun olisi ovet auki, niin helpottaisi tänne kulkuun. Eli takapenkki, tai ei ehkä itse penkki kokonaisuudessaan, vaan sen korkeus. Toi etupenkki on nyt mun ajoasennossa. Kun mä istun tänne, niin kattokaa nyt missä kulmassa mun polvet on. Hemmetti soikoon, mä pystyn melkein nuoleen omaa polvea kumartamatta. Eli tää penkki on todella alhaalla. Ja se tietysti johtuu tästä auton korimuodosta, että tää on näin voimakkaasti alaspäin kaartuu täällä takana. Mut en mä usko, että mä jaksasin istua täällä tuntitolkulla täällä takapenkillä. Tai en tiedä, täytyisi testata. Enpä oo istunut vasta kuin kerran ennen tätä videon kuvaamista. Mut joo, takapenkki on tän listan numero 2. Pidetään toi penkki edelleen alhaalla. Anteeksi penkki, kun tää kamera. Penkki pysyy alhaalla ihan koko ajan. No niin, nyt te näette mun naamankin. Mä kaivan taskusta toisen kuvauslaitteen ja otan sen avuksi, eli GoProon. Mennään tällä kuvailemaan vähän, mikä tässä on sitten mun seuraava kohta.
Onks mä unohtanut ladata tän? Onks tässä akkua? Oli sentään. Mä katsoin jo, no aika vähän on 9%. No se meille varmaan riittää. Mennään taas tonne takapenkille ihan ensimmäiseksi. No niin, meinas tulla GoPron kanssa pieniä käyttöongelmia. Mut joo. Aloitetaan tää takapenkiltä tää seuraava kohta. Se on nimittäin semmoinen kuin säilytystilat täällä sisäpuolella. Ovissa ei minkäännäköistä, jos ei tonne kahvan koloon nyt jotain laita. Ja keskikonsolissa ainoa säilytystila on nämä mukit tai mukitelineet. Ne on itse asiassa ihan näppärät ja hyvät, mutta eipä niissä oikeasti voi pitää kuin sitä mukia tai pulloa. Mutta täällä ei ole selkänojan keskelle ei ole mitään, eikä niin kuin missään muuallakaan. Toi mukiteline, pulloteline on ainoa säilytystila täällä takana. Mennään sitten eteen. Laitetaan toi kiinni ja painutaan tänne. Sama juttu. Ovissa ei mitään. Ei kummallakaan puolella. Hansikaislokero toki löytyy, järjettömän pieni sellainen. Todella pieni. Sitten tässä keskikonsolissa. Tässä on tollaset mukitelineet, missä mulla nyt on sytkäri ja kolikko. Ja semmoisella kohtaa, että jos siihen laitat pullon tai kahvikupi, niin ei ole enää kyynärpäälle paikkaa. Sitten mennään tänne. No avataan toi. Tossa näytetään toi ensin. Tässä on tämmönen pieni kolo, mihin just mahtuu 2 puhelinta. Korkeudeltaan ei mahdu kuin 1 varmaan. En ole koskaan kokeillut 2 päällekään, mutta on todella pieni kolo. Sitten tää liukuläppä. No tää on lisävaruste, tää härpäke tässä. Mutta siinä on tämmönen irrotettava ja siinä on langaton lataus, mikä on todella hidas, sillä ei tee yhtään mitään. Sitten tää on tämmönen iso kolo. Ensinnäkin sen perälle ei pääse niinku käytännössä käsiksi millään. Siellä on mulla jotain laturin johtoa sun muuta, mutta todella huono mennä. Sitten täällä. Tässä on tämmösiä härpäkkeitä kasa näin. No joo. Niin voit laittaa tollain, siihen saa pullon. Tuolla välissä mulla on jotain pesukorttia ja noin. Mutta tätä on ensinnäkin turhan paljon. Näille ei saa tätä mitenkään järkevästi jaettua tätä tilaa. Tää on viimeisin kohta, mihin sen saa tonne perälle. Ja sit kun tässä on tää, niin tonne taakse ei tosiaan pääse. Näistä meikäläinen tulee heittämään pari kappaletta kyllä johonkin varaston nurkkaan. Ja eikä ne huonot puolet siihen vielä lopu tässä säilytystilajutossa. Tämä boksi. Jos me laitetaan tänne jotakin, tää on ensinnäkin todella pieni. Ja sitten tosta välistä tuolta noin. Tavarat, mitkä menee sinne, ne tippuu tänne, tän ison kolon puolelle. Täältä näkyy suoraan läpi. Eli jos tähän pistät enemmän kuin mitä siinä nyt on, niin sinne lähti. Se oli marmatus säilytystiloista. Niitä ei käytännössä oo. Ne on surkeat. Taas on kamera vähän alhaalla, mutta ei haittaa. Seuraava todella huono puoli löytyy tästä näin. Se ei vielä sulle varmaan selviä ihan täysin, mutta katoppa kun mä laitan pyyhkiä päälle. Nyt kun lyödään pyyhkiät päälle, niin kato mihin kohtaan toi kuskinpuoleinen pyyhkiä pysähtyy. Tohon noin. Toho. Ja nyt kun ajattelet, että on kurakeli, loskakeli, niin toi tulee järjettömän paksuksi tää pilari. Tää A-pilari on niinku käytännössä tänne asti paksu. Näkökenttä huononee todella paljon. Siinä joutuu siirtelee päätään tonne suurin piirtein ton näytön kohdalle ja kumarteleen, että sä näet tänne päin jotakin. Ei se nyt haittaa, kun siinä on pelkkää vettä ja vähän siitepölyä, niin kyllähän sitä nyt näkee. Mut sitten, kun siinä on kuraa, loskaa, niin toi on ihan järjetöntä. Toivottavasti tää on mun vika, että siellä on joku säätö, millä saa säädettyä sen, että se menisi tänne ikkunan reunaan asti. Jos siellä on semmonen ja sä tiedät sen, niin vinkkaa ihmeessä tonne alle siitä mulle. Ihan järjetön juttu, miksi näin? Ja vielä yksi kohta. Kerrotaan se ihan tällä esittelemättä varsinaisesti autoa millään tavalla.
Ja kyllä rehellisyyden nimissä totta kai huonoja puolia on ja jotain on rikkinäistä, kun eihän sellaista autoa olekaan, missä ei mitään rikkinäistä ole. Se on ihan samanlainen taruolento kuin peräkärry, missä toimii kaikki takavalot. Mutta joo, se yksi huono puoli vielä on semmonen, mistä moni on videoillaan marmattanut Tesla Model 3 kohdalla. Ei niinkään Sien kohdalla, mutta mä marmatan S:n kohdalla. Se on toi adaptiivinen, vai mikä adaptiivinen, miten se sanotaan, vakionopeussäädin. Siis ensinnäkin se säätöväli, lyhimmän ja pisimmän etäisyyden, minkä se pitää niin kuin edes olevaan, niin se saisi Suomen talvikeleissä ehdottomasti olla se pisin paljon pidempi kuin mitä se on nyt. Toki mä ymmärrän, se varmaan johtuu siitä, että kun tämähän käsittääkseni kameratekniikkaan perustaa sen tarkkailun eikä mihinkään tutkiin, niin se etäisyys on tietysti ehkä siitä johtuen rajallinen. En tiedä. Jos olet viisaampi, niin kerro mulle. Mutta se on sen yksi huono puoli. Toinen vielä huonompi huono puoli on se, että se välillä katsoo esimerkiksi tämmöisessä kirkkaassa kelissä, niin jos onkin joku todella tumma varjo, niin se pitää sitä esteenä ja päättää jarruttaa. Mä oon kuullut huhuja ainakin Model 3 kohdalta, että ihmisillä on käynyt niin, että se on oikeasti vetänyt kunnon hätäjarrutuksen ja vetänyt niin kuin liinat kiinni. Toi ei ole tehnyt sitä, mutta se tekee semmoisen lyhyen jarrutuksen, että siellä ihminen nytkähtää sisällä ja ihmettelee, että mitä nyt tapahtuu. Tää tulee joskus tämmöisistä varjoista ja joskus semmosista, että joku puun oksat tulee tarpeeksi tien päälle tai jotain. Miksi tehdään tollanen karseeta? Jos oot samaa mieltä tai eri mieltä tosta, niin pistä siitäkin tonne kommenttiin. Mä oon nyt pyytänyt kommenttia vaikka mistä, mutta näin se vaan menee. Tämmöiset jotkut asiat meitsi hiukan pistää niin kuin poliin tossa autossa. Tää viimeinen oli se, mikä olisi listalla niin kuin tärkeysjärjestyksessä ykkönen. Se eniten haittaava puoli. Mut joo, se oli tässä. Tässä oli mun listaus ton laitoksen niin sanotun sähkövatkaimen huonoista puolista. Ja itse asiassa taitaa homman nimi muuten olla sillai, kun nyt kun julkaisuajankohtaa tälle videolle mietin, niin taidan olla seuraavaa autoaiheista videoa kuvaamassa just sillä hetkellä, kun tää tulee julki. Mut joo, siitä sitten joskus myöhemmin. Nähdään kanavalla seuraavan videon parissa ja toivottavasti tykkäsit, ja jos et vielä tilannut kanavaa, niin nyt tilausnappi pohjaa. Se on moro! you